ensimmäinen ja nyt tämä seuraava Catherine Peascott on Playfordin tanssikirjasta sieltä 30-vuotisodan loppuajoilta noin 1600-luvun puolesta välistä. Ja sen jälkeen sitten soitamme Alemandin, jonka on säveltänyt saksalainen mestari Johann Hermann Schein, joka toimi Leipzigin Tuomaskirkon kanttorina 1600-luvun alkupuolella. Ja Tuomaskirkossa oli myöhemmin niin kuin hyvin kuuluisa kanttori, mutta se aikakausi menee jo tämän meidän musiikin toiselle puolelle.